Rupes ikkunat sulamaan jo. Tekijä siellä niin kuin usein luonnossakin, niin hän tämmönen pyromaanitekijä niin jää seurailemaan sinne sitä palon kehittymistä ja viranomaisten toimintaa. Ja sen takia sitten täällä meidän nämä tekniset rikostutkijat ja paikalla tuossa poliisit, ne usein kuvaa sitä yleisöjoukkoa. Se saattaa löytyä sieltä yleisöjoukon kuvaajista, että olkaa tarkkana, että on liian aktiivisen näköistä siellä. Tässä meni. Se minä ruveta kunnolla. Ei se ole. Tampere on pieni kaupunki, niin kuin huomaatte. Täällä Teiskossa on hyvä paikallinen sopimuspalokunta, mikä on varsin nopea ja ei montaa minuuttia mene, kun tänne Kurikkaan tulee. Hätäkeskukseen, kun näistä menee nämä hälytykset, niin siinä, vaikka sitä pelastuslaitos hälytetään, niin siinä hälytysvasteessa on myös aina poliisi. Poliisin kenttäjohtajalle tulee tieto, että on autopalo kyseessä. Jos on tämmöinen pieni moottoritilassa syttynyt sähköhäiriön takia, niin poliisi ei välttämättä aina tule paikan päälle, mutta jos on tämmöinen isompi roihu, missä sitten on syytä epäillä myös rikosta tai ainakin poissulkea, niin sitten poliisi tulee myös paikan päälle. Tämmönen pieni yhden auton tulipalo, missä ei selvästikään ole vaaraa, että se leviää muihin autoihin tai rakennuksia on lähellä, niin on meillä tämmönen niin sanottu pieni onnettomuus, mihinkä tulee yksi aina se lähipaloauto. Ja sen enempää sitä porukkaa ei tule.